5/5. Jaha, päivä. Tänään voitais rillata. Kesäloman viimeiset päivät, niin silloin pitää rillata. Joo, tuossa jääkuoppia kaivelin ja no eihän siellä oikein lihoja ollut. En ollut taas varautunut tähän. Mutta sitten löysin kuopista jotain ja samaten löysin tuolta pakastimesta jotain, niin eiköhän me loihita niistä joku huippuherkullinen annos. No siitä ensimmäinen ainesosa. Nötkötti. Ja eikä mitä tahansa nötköttiä, on vähän parempaa nötköttiä tiios. Naavan liho. Päivästäkin pitäisi vielä olla. Eli tuo löytyi ihan tuolta kuopista. Se on ollut viime kesästä lähtien, mutta se on jäänyt tekemättä. Ja ei pelkällä nötkötillä mennä, niin pakastimesta löytyy kanssa herkkuja. Torttutaakinat. Eiköhän tähän nötkötti tortut tulla rillissä. Niin me tehdään. Näillä vielä taisi olla päivästä olemassa. Niin. No on. Ei kun rillooma. Joo, antapa sulahtaa pikkusen tuo. Ja lähdetään sitten rilliä kahtomaan. Onko siellä ampiaspäsiä tai mitään. Kun ei ole tullut rillattua ihan hirveästi tänä kesänä. Joo, keitelläänpäs kahvit termariin valmis. Tehtäisikö me ihan tähtitorttuluukkia, vai mitä me tehtäis? Niin, me taittaan tehdä. Kyllähän tortun pitää olla tortun näköinen, eikö vaan? Joo, tosiaan on 2 kesälomapäivää oli pitämättä vielä, niin otin ne nyt tälle viikkoon. Ja ihan sen takia, kun tuo nuorimmainen tyttö nyt aloitti eskarin tänään aamuna, niin ihan sen taatta, että on nyt parina aamuna kotosalla tässä laittamassa tyttöä sinne eskaratielle. Ja sinnepä se lähti. Koulutie alako nyt. Niin se äkkiä aika mennä. Joo, antaa vielä vähän sulahto, niin lyön kohta tuosta hillosilmät sinne. Voidaanhan me aakasta. Ai että. Nyt on muuten nötköttiä. Ei oo mitään sian paskoo, kun ihan naavanlihaa valmistettu. Ai, maistus varmaan sullekin. No en tiedä. No mulla ehkä maistuu. Joo, siitäpä kahvit termariin. Lähdetään rillailemaan. Pitäähän tortun kanssa kahvia olla. Joo, eiköhän me ihan torttumallin mä tehdä. Mitenkäs näitä pyöriteltiin? Kai minä joka joulu on torttuja tehdä, niin pitäisi onnistua. Kyllähän se ihan tortulta näyttää. Näin kyllä toi tekkö, niin ne vähän sakarat voipi palloa, mutta voipi tässä palloa toki paljon muutakin. Noin. Munallahan ne pitäisi voidella, mutta ei me nyt voidella munalla. Sitten hillosilmät siihen. No, siitä se lähtee. Otetaanpas pikkuhatsit tuosta. On hyvää tuote. Kyllä. Joo, ja sittenpä lähdetään rilloon. Kiäisin rillaspuolelle, parilla puolelle, niin tullut vähän sitä rillimäistä tunnelmat. Ja kahtokkepa, se on muuten syksy. Ruppaa lehti tippumaan puusta. Ja kurkkumapo ajussa. Roova ajeluu kurkkumapolla. Tuolla ottaa punainen minua, jos tarvii ajella. Ruletti on taas pyörinä aatojen kanssa, niin eti, että kuka ajaa meilläkin. Ja nurmikot on leikattu. Kylläpä mötösti. Ois pitänyt leikata tuossa vähän useammin. Mä eipä oo kehään. Joo, nyt me rillatta. Ja kesälomaa, niin punaiset roksit on oltava jalassa. Ei maha mitään. Mitäs tiellä on tapahtunut? No eihän teillä hirveätä sotkua oo. No meillä on tuo puhtaalla levyllä kyllä tuo
tuo nyt, niin. No, toimiikos meillä? Äätä ja sytty. Pannaanko me nuo keskimmäiset? Joo, voidaanhan me vähän tuosta. Enimpiä moskia pyyhkiä poikki. Sinnepä ne tirissä. Pannaan kohta pullat uuniin. Joo, eiköhän nyt me ruveta rillashomma. Alakupaloiksi tämmönen ruisleipä, missä on nötköttiä vielä totta kai. Ja voita. On hyvä. Ja terveiset sinne kanavan kahtojalle, joka oli tänään työkaveria kysely, että ootko se Kötkylä, mutta harmiksi sen Kötkylä oli nyt lomalla. Ei nähty, vaan kiitokset terveisistä ja terveisiä sinne. Siellähän on rillikäryä. Mitäs tänne kuuluu, kukkuluuru? Joo, sinne me nostellaan. Ei lihat, vaan tortut. Sinne. Eikö se ohje ole noin iso hämähäkki? Mä pois. 225 lämpöä ja 10-15 minuuttia. Niin se on nyt siellä. Pannaan vähän lämpöä. Joo, ja se kahvihan jäi tuonne perään. Termarat tuonne kuistille. Totta kai. Ei ole nyt mersuremonttia, mutta Harleo Taavitsanen olisi tallissa ja siinäpä olisi remonttia. Kuinka ollakaan. Seuraavilla vilimillä ehkä siinä. Siinäpä se. Airam, aito ja oikea. Termospullo. Joo, kyllä syksy tullut. Aivan mitään. Siellä on Harlemi Taavitsonin tallissa. Remonttihan olisi. Joo, täällä ruppee torttu tuoksumaan. Ai että ihanata. Torttua Suomi. Joo, kuikatapas mitä näille kuuluu. Siellä kai ne tiraahia. Viksu olisi ollut, niin olisi pannut ehkä tuonne ylälaatteelle, niin nyt saattaa pohjat vähän rapsakoitua, mutta minkäpäs sille nyt tiet ennen. Katsotaan. Joo, tärrätettäväs tuosta jo. Kahvia vähän. Ai niin, tämä kaverikuppikin. Ei olisi kaveria. Lonely boy. I'm a lonely boy. Ai. Jätä niin se tuo kahvikin ulkona tuoksahtaa ja juoksahtaa paljon mukavammalle. Joo, annetaan rillissä tortun tiristä ja katsotaan mitä tulee. Tullaanko mitään. Taidan tehdä sitten nuo loput, mitä siinä on 3 levyä, jos ne vaan 4 vielä jää, niin ihan joulutorttu. Luumuhillokin löysin nimittäin. Käytetään ne pois ennen kuin ne pillaantuu. On vähän koulukkaille sitten välipalas, kun tullut koulusta, niin joulutorttuja. Iskä hoittaa. Kylläpä tyttö jännitti edessä iltana ruveta nukkumaan niitä. Alakka se eskari. Niin kyllä jännitti minua, että mitenköhän tämä lähtee tästä. Siitä kai se on lähtenyt mukavasti kaikille. Linkkurikuskiakin aamulla huostatin tuossa. Ja ihan tuumasta kyllä, että hän teidän penskoja on kuskana kouluun. Että ei ihan kerkiä tuota nuorimmaista loppuun asti kouluun kuskata, että eläkepäivät jo koettaa, mutta se on mukava, että tuttuja kuskia on, että ne on ollut koulumatkalla mukana sitten kaikilla varmaan niin meidän lapsille.
Niin se voi aika rientää. Äkkiä se meni tuo 6 vuotta. 6 vuotta. Nuorimmaisen kanssa tuli silloin piettyä ihan isyysvappa tai hoitovappaatti poikkeja. Mä taisin olla puoli vuotta kaikki ja kotosella silloin tytön kanssa. Ja kyllä kannatti. Ois pitänyt muidenkin kohdalla tehdä, mutta sitä vaan töitä piti painattaa. Nyt järki pelasi ohtaluussa sen verran. Se on niin äkkiä ohi tuo lapsuus ja nuoruus sinuilla jälkikasvulla. Itse ei kyllä vanhene ollenkaan, mutta miten se voi olla mahdollista, en tiedä. Mitäs tuolle kuuluu tuolle tortulle? Osaako tuo feissiä seurata? Kyllä se feissiä osaa seurata. Ai siellä ne tiraajia. En tiedä tulluuko nyt kuinka kuohkeita, kun se altapäin tuo hohkaa tuolta altapäin hohkaa. No katsotaan. Kohtapa se leviää. Viskataanpa vielä juustopalaa tuonne toisen pialle tekkeyty. Juusto nötkötti torttu, ei ette. Pohja vähän kärähtää, mutta se tuopi joulun tuntuu. Joulunahan kaikki ruuat pallaa piloille. Joo, siellä ruppee tiraajamaan. Saataisiko me tuosta toinen jo pelastettua tuosta poikkeen? Kyllähän se ihan kasassa pysyy. Mutta tuo vielä sulahto pikkusen tuo. Kyllä se ihan rapsakka on. Kyllä. Pohja on vähän musta, mutta ei se haittaa. Kun ei näitä oikein voi kiänteitä toisinpäin viskois välillä. Tuo ruppaa olemaan. Ei polteta enempää juustoa tuolla. Kyllä, nyt ruvetaan syömään. Tulee nyt torttu sinästä. Kyllä mä sinut syy. Ai että. Joo, ruvettamas testoon. Siinä on kahvia ja siellä on torttua. Ihan tuo näyttää niin kuin hillosilmä. Laittaa ekaa tuo ilman juusto. No maistuu ihan tortulta, minkä päällä on nötköttiin. Pohja on vähän tumma, rapsakka, kypsä. Liha on vähän al dente. Mutta ei huono. Vois kesälomalla huonommin niin mennä. Ei jos löytynyt mitään rillattavaa. Pitää se munalla aina sotkea tuo torttu. On hyvä. Eka puralla sulla on vähän, että nyt on jotain oottoa on nyt suuhun laitettu. Että ei ole oikein tämä, mikä nyt suuhun mulahti, mutta ihan hyvä. Eli jos jouluna olisi lunta, kun jouluna olisi sähköt poikki ja jos polttopuita, niin grillissähän voisi tehdä joulutortut ihan hyvästi. Entäpäs sitten? Juustolla kuorutettu. Ja juustona on totta kai pirkan kermajuusto. Vuosia ollut jo meidän juusto, mitä käytetään. Se on edullista ja helvetin hyvää. Tykkään enemmän mitä Oltermanista. Nyt mukaan. Viisi.
Onpa muuten hyvä. On kyllä hyvä. Varmasti hillonahan toimisi maksamakkara tai ihan mikä huo. Nyt on hyvä. Maukasta joulua. Vaan oli aika ikävä juttu se Rebelwerksi. Olko se eilen se video? Tosiaan sillä Islannin matkan aikana niin murruttaa tuolta sinne hallelle. Kaikenlaista. Melkoinen sankari pitänyt Hemmo olla, nimi muutettu. Mutta eiköhän Hemmon nimi ole aika monenlainen tiedossa. Ja kumma, että näitä ei saa aisoihin. Näitähän on näitä sankareita ollut tälläkin kylällä, tai ei tällä kylällä, vaan tuolla Iisalmen kylällä näitä sankareita. Että varastettua tavaraa myyään torissa ihan himoona. Ja välillä se otetaan käydä lusimassa ja sitten taas jatketaan. Eikä oikein taho se laki tulla vastaan. No, jospa se. Mutta Hemmolle tulisi laki vastaan kuitenkin. Nimi muutettu. Joo, on se hyvä olla kameravalvontaa, niin näkyy, jos niitä hiippareita käy. Mutta noin. Ois mä nyt vielä pari torttua lisää. Nämähän on semmonen tortu imiä kyllä, että jouluna niin eka pelillinen, niin kyllä minä puolet vetäisen siitä aina kerralla. Kerralla yhden kahvikupin kanssa, että voi pojat, että minä tykkään tortusta. Se on hyvä, kyllä tuo torttu. Toki olisin torttua voinut vaikka savusteekin. Savustin niinhän tuossa olisi ollut. Eipä ole tullut tänä kesänäkään savustettua mitään. Kalan saalis on huono ollut. No, kalan reissut on ollut huono, jotta vähissä. Kävinkö minä kahdesti koko kesänä kalassa? No vielä toki kerkiä, mutta vähälle jää. Ei mahan mitään. Semmonen kesä oli tämä kesä. Vaan mitä ei kerennyt tänä kesänä tehdä, niin tehdään sitten ensi kesänä. Joo, mutta kiitos kun katsoit filmin ja pahan kanava tilaksi. Soitetaan vielä rillata tässä jotta, jos keksitään jotta oikein mukavata. Mutta voipiko tätä menee ylitty millään tempulla? Ei varmaan. Perhan. Ja kiitos kun katsoit ja kiitos kun olet kanavan tilana. Ja tillohan kanava, jos ette ole tilana. Vai älä tillo, jos ei kiinnostele sisältö millään tavalla. Merisuja laitellaan ja Haralla jo Taavitsonia varmasti laitellaan. Ja joskus suotetaan ruokkoa tähän ja joskus ollaan tekemättä. Ja vähän sisältö ailahtellaan, mutta kyllähän se on tuo merisuhommat aika monen selkäranka nyt ollut viime aikoina ainakin tällä kanavalla. Että siihen sekkaa sitten muuta kaikkea. Mutta milloin on elämässä mitään, niin silloin sitä on sillä vilimillä yleensä. Että näillä kai me jatketaan. Hitaasti, mutta varmasti. Ylöspäin mennään. Välillä alaspäin, mutta silti tuossa kammettaa ylöspäin. Ai että. On tämä elämätä. Kiitos hei. Pertti Salovaara liikenteen.